Ole hyvin. Lantio mukaan. Kiinni. Miten suoritukseen valmistaututaan? Mä aika paljon kuuntelen itseäni ja mikä paikka tuntuu mitenkin kirjalta ja muuta. Että täytyy aina muuttaa tekniikkaa sen mukaan, että saisi mahdollisimman suuren raudan. Miltä Suomen mestaruus maistuu? No samalta kuin viime vuonnakin, ei sen kummallisempaa. Tää oli katsotuskilpailu niin kuin maajoukkueessa. Sinä teit kovan tuloksen, 900 kiloa, sivusit omaa ennätystä. Kyllä. Mitä sanot noista omista nostoistasi? No nostot tänään olisi ehkä ollut mahdollisuudet ennätykseen, jopa jalkakyykyssä yrittää Suomen ennätystä, mutta Suomessa on niin kova toi tuomarin linja, että on helpompi nostaa tuolla maailmalla MM-kisoissa ja EM-kisoissa. Ja sitten siellä tulee enemmän kilpailua, että joutuu maastakin vetää enemmän. Täällä ei oikein jaksa vetää, kun ei ole kilpailukaan. Voittaminen on tietysti tärkeää, että jaksaa jatkaa tätä hommaa. Mutta silti täytyy osaa myös hävitä, että sellaisia päiviä tulee, että joskus häviikin. Ano Turtiainen, 110 kilosten ylivoimainen mestari, ja tässä muut päivän tulokset.